Mennään kattoo Dubrovskin näyttö. Näitäkäs saa myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitääs nyt saada jotain uutta ikkunaa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäs. Ottaisit sen vaan pariksi päiväksi. Ei sitä kukaan muu ota. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei. Mä oon aika varma, että se on Reeppini. Ilja Reep, haista paska. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mä oon itkenut sun takia niin monet itkut. Mitä sä menit tekemään?